under the soil. Vaikka siitä, että miten liityitte bändiin 2019, että volyymiahan on puksutellut menemään muodossa tai toisessa jo varmaan siitä vuodesta 2008. Ville Velasco pyysi mua ensin laulamaan yhteen kappaleeseen semmoiset kliinivoksut, että siinä oli örinä, ja sitten Ville oli sitä mieltä, että siihen tarvitaan jotain kliiniä naislaulua, ja hän kysyi sitten mua, ja mä kävin laulamassa ne kliinit osiot. Ja sitten siinä samalla tuli semmoista puhetta Villen kanssa, että miten niin että kiinnostaisiko mua niin kuin ruveta laulamaan kliinejä enemmänkin, että tehtäisiin ihan niin kuin enemmän biisejä ja näin, että olisiko mulla tiedossa jotain niin kuin ördäjää, että tämä ördäjä, joka lauloi siihen yhteen kappaleeseen, niin ei sitten ollut, niin kuin, en tiedä näitä, että eikö hän ollut halukas jäämään vai eikö siinä ollut sitten, että näistä en tiedä mitään, että tunnenko mä ketään, ketä voisi niin kuin tulla öriseen sitten. Ja mä, no kyllä mä taidan tietää jonkun, että joka voisi tulla ehkä ördäämään. Ja sitten niin Ville ja Tuomo kävi keskusteluja ja Ville kysyi, että se ei mennyt niin kuin mun kautta ollenkaan, vaan että ihan virallisesti Villen teitä niin, että Tuomoa sitten kysyttiin, että tulisitko sä sitten ördäämään, että jos mä laulan niitä kliinejä. Se oli semmoinen lyhykäinen tarina tästä. Joo, sille se meni oikeastaan siinä, että Ville oli vähän silleen, se oli vähän, tuntui jopa vähän niin kuin aralta kysyä sitä silloin, kun se kyseli, että kehtaako sulta nyt tämmöistä kysyä, mutta kyllä se sitten rohkaisi mieleensä. Ja tässä ollaan. Miten se projekti siitä lähti käyntiin, että sitten heti parahiksi melkein, niin korona iskikin päälle? Ja... No joo, se oli siinä, mitähän me kerittiin. Me ruvettiin aluksi käymään Volymionin vanhoja biisejä siinä läpi sillain, että mitähän me kerittiin jotain 4 tai 5 näitä biisejä, mitkä oli alun perin vedelty sillä vähän power metal -meiningillä kovaa ja korkealta, niin niihin ruvettiin sovittelemaan sitten niinku niiden kliinilauluja ja sitten meikäläisen ördelaulua tavallaan siihen, niinku, että minkälaista kombinaatio me saadaan siitä aikaiseksi. Ja, niin. Ja että mitkä osat tulisi mahdollisesti niinku örinällä ja mitkä kliinillä, ja vaatiiko se sitten niinku sävellajimuutoksia jopa tai jotakin vastaavaa, että se oli semmoista niinku semmoista testailua ja kokeilua, mikä oli tosi mielenkiintoistakin, että ei ollut semmoista niinku valmista kattausta, että tässä on nämä biisit, että näin nämä mennään, vaan että siinä oli semmoinen mahdollisuus niinku, just niinku funtsia, että miten ne toimii oikeasti. Juu. Sitten kliinillä ja örinällä. Joo, sitä se oli. Se treeniksellä niitä hinkattiin se puolisen vuotta, ja sitten tosiaan niin, siinä melkein sitten tosiaan se korona iskikin siinä, että meillä oli justi oli idea päällä, että nyt ruvetaan laittelemaan sitten uutta känkkyä läjää siinä, uutta levyä, ja oli kova tekemisen himo päällä siinä, ja sitten yhtäkkiä tulikin lockdownit sun muut siihen, ja ei oikein saanut reeneikään sitten pidettyä, niin sehän herätti sitten vaan entistä suurempaa vihaa siinä. Joo, ja sittenhän siinä kävi niinkin, että meillähän oli keikkoja jo puukattu silloin syksyllä. Jo, että syksyksi oli keikkoja, ja nehän meni kaikki sitten siinä koronan myötä sen siljan tien, että niin kuin kävi varmaan monelle muullekin, mutta että nyt ollaan sitten junnattu tässä ja saatu sitten niin kuin kuitenkin tämmöinen läjäys aikaiseksi, mutta kiitos koronan, niin tässä ollaan. Joo, tosiaan toi They Never Come in Peace EP tulee parin päivän päästä, niin tosiaan se on eka julkaisu, milloin olette mukana, niin miten Volymionin musiikki on nyt sitten teidän näkökulmasta muuttunut? Mä ainakin itse näkisin sillain, että siihen on tullut ihan erilainen särmä. Et, niin se on tavallaan, sehän oli aikaisemmin vähän semmoista, just niin kuin sanoin, niin vähän tämmöistä power metal kautta hard rock -meininkiä. Ja mutta nyt sitten kun tavallaan me ollaan nyt tuotu sitten tämä oma juttumme siihen, niin se on ottanut oikeastaan niin kuin aika luontevan askeleen eteenpäin siitä, mitä se oli. Ja sitten siihen on ehkä tullut semmoisia uusia ulottuvuuksia ja semmoisia niin kuin paljon erilaisempia nyansseja sitten niihin biiseihinkin, että ne ei ole niin kuin pelkästään sitä
semmoista power-juttua. Ei siinä mitään huonoa ole siinä power-jutussa, mutta se, että se on muuttunut niin, kuin niin paljon siitä, että periaatteessa koko konsepti meni niin kuin silleen niin kuin uusiksi sen örinän ja cleanin yhdistämisessä, mikä oli tosin niin kuin Villen ajatuskin sitten, että sit jos kerran edellinen laulaja lähtee ja on tehty tietynlaista linjaa, niin sitten kun tulee kaksi laulajaa, joista toinen örisee ja toinen laulaa cleanejä, niin sitten on tarkoituskin tehdä erilaista ja mennä niin kuin vähän eri ulottuvuuksiin ja syventää ja tehdä erilaisempia juttuja siinä. Vähän niin kuin uudelleen syntyminen tavallaan. No ehkä niin. Inhale Me -sinkkubiisi olikin jo mainittukin jo koronabiisiksi. Ja miten paljon tämä pandemia on nyt sit niinku vaikuttanut tähän EPC, eli noihin teksteihin ja musiikkiin? Ja miten sitten taas esimerkiksi nämä nauhoitukset saatiin hoidettua ja niin päin pois? No sä osaat ehkä kertoa enemmän niistä biisien tekemisistä Villen kanssa. Niin. Joo, mähän teen tässä oikeastaan kaikkiin näihin uusiin biiseihin, olen tehnyt sanotukset. Ja... No joo, siis tämä pandemiahan vaikutti nimenomaan siinä, että sen myötä just nimenomaan tämä Inhale Me tuli semmoiseksi kuin se on. Eli tuossa viime vuoden keväällä, kun oli tämä tilanne, että tuli tosiaan lockdown ja ihmisiä käskettiin pysymään himassa. Ja, no eihän ne mitään himassa pysyneet, kyllä kaikki näki, mitä siinä tapahtui. Siellä mentiin niin kuin villivarsat kedolla ja kaikki tietää, mitkä on seuraukset, niin koko yhteiskunta meni kiinni kevääksi siihen, niin sehän oli oikein hedelmällistä maaperää meikäläisen kynäilyllä siinä. Niin se tosiaan sai sitten aikaan sen, että niin kuin, miten sitä itse tavallaan mä rupesin miettimään sitä, että jos tämä virus osaisi ajatella, niin mitä se sanoisi. Ja semmoinen oikein äkäinen pikku pöpön paskiainen siellä. Niin, mutta sitten tosiaan, niin oikeastaan jos ruvetaan puhumaan laajemmalta kantilta, niin tavallaan tämä oli onnenpotku, että tämä niin kuin lockdowni tuli, koska me saatiin tosi hyvää aikaa tässä niin kuin saada nämä biisit sellaiseen kuosiin, mitä ne on. Ilman kiirettä. Niin, että meillä oli tosi hyvää peliaikaa tässä niin kuin tavallaan valmistella tästä EP:stä, jonka piti itse asiassa alun perin olla ihan täys pitkä levy, mutta sitten kun me haluttiin saada nopeammin jotain ulos, niin me tuumattiin, että no hei, meillähän ei ole tässä kiirettä, eli julkaistaan tästä EP, jätetään loput vielä työn alle, mitä siellä on, toinen mokoma, ellei enemmänkin saman verran biisejä siellä, ja tavallaan tämä on ollut tosi hyvää aikaa niin kun saattaa tämä EP tällaiseen kondikseen, missä se nyt on. Tämä saattaisi ehkä olla hyvä sauma niin kuin laittaa uutta musiikkia uloskin, että tilanne on nyt niin kuin parantumaan päin, mutta millaista niin kuin on ollut? Nyt niin kuin koittaa suunnitella ehkä keikkoja ja muuta. Se on ollut vähän oikeastaan semmoista niin kuin silmät kiinni menemistä tavallaan, vähän niin kuin tavallaan kädet olisi sidottu selän taakse, että koska ei, siis faktahan se on, että onhan tässä hirveä hinku päästä vetämään näitä juttuja. Miettii, että mekin ollaan oltu bändissä 2 vuotta tässä näin, eikä ole päästy ensimmäistäkään keikkaa vetämään, niin oishan tämä hinku ihan älytön. Mutta sitten kun tavallaan niin kuin, ei oikein uskalla, tiedätkö, niin kuin ruveta kyselemään mistään mitään, eikä niin kuin sopimaankaan mitään, koska ei koskaan tiedä, miten tässä käy. Tai sitten, että niitä, mitä on sovittu, niin niihin suhtaudutaan hyvin, hyvin varauksella niin kuin puolin ja toisin, että sitten että se pettymys on tosi hurja, että sä odotat sitä keikkaa ja sitten sulta viedään niin kuin matto alta tai niin kuin kakaralta tikkarin enää edestä, että äikkistä rällää, että keikat oli tässä, niin tavallaan siihen niin kuin että totta kai niitä keikkoja, että vähän niin kuin sille, että totta kai niitä sovitaan ja puhutaan niistä ja on suunnitteillakin keikkoja, mutta niitä ei uskalla sillä tavalla samalla tavalla hehkuttaa, kun ei tiedä, että mitä tapahtuu. Totta kai niitä mainostetaan sitten, kun on niin kuin semmoinen varma eksakti tieto, mutta sitten se, että mitä tahansa voi tapahtua, niin se on vähän semmoinen iso kysymysmerkki näissä, että se keikan riemu saattaakin muuttua siihen, että surulliseksi ajaksi, että ei keikkoja. Niin kuin vähän on käynytkin. Oikeastaan kaiken yllä on vähän ollut semmoinen niin kuin epävarma fiilis koko ajan, että niin kuin saas näkee, mitä tässä tapahtuu. Joo, kyllä se on yleisöllekin vähän tappanut sitä niin kuin innostusta, jos jotain keikkoja on, niin kuin perutaan 3. kertaa tai siirretään keikkaa, niin ei sitä oikein enää uskalla sit odottaakaan. Ei. Sepä justi.
Että sehän just on ollut tämä, niinku, että nyt kun tämä tosiaan on venynyt niinku näinkin pitkäksi tämä aika tässä, niin se on sitten just tavallaan poikinut tällaisia vähän poikkeusratkaisuja niinku tässä, niinku nyt tämä EP-levyn muuttaminen EP-ksi, sit niinku mikä viime kesänä oli tämä sinkkujulkaisu, tämä Backstreet Boys-homma, niin nämä on tällaisia hauskoja pikku kultahanemunia, mitä sitten pamautellaan, mitä tilanteen vaatimisrajoissa. Joo, jos Larger Than Life oli viime kesän kesäbiisi, niin missä tämän kesän kesäbiisi luuraa? Voi rää. Se on varmaan siellä EP:llä. Joku ehkä, ehkä ne... Kyllä se on varmaan se Inhelmi justiin. Mä luulen, se kuva kyllä tätä aikaa niin hyvin. Se on kyllä niin aikansa kuva se ralli. Että...